miten hyviä asiat oli eilen. Mä katselen teitä tuolta korkealta ja anna ihmisille onnea turvata. Holo, meikäläisen nimi on Jonna Loks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämän videon aiheena on, että Jonna Loksin lokakuun maratoni 30.31 huomenna päättyy tämä maratoni. Ja joo, kyllä laulun mikrofoni sanoi sitten irti ja näytyy sitten, kun äiti menee joku päivä vaihtamassa, niin näytyy sitten aina, kun mä lopetan laulamisen, niin mistä siihen juttuun telineeseen, ettei vahingossa vaan tipua, koska syynä voi olla se, että se on tippunut ja niin. Vaikka se olisi ollut 24,90 euroa maksanut. Mut niin. Kai se johtuu merkistä, että onko se hyvä vai huono merkki. En tiedä, onko se merkki laadusta se vika vai miksi se on niin heikko. Täytyy jatkossa laittaa siihen telineeseen, kun puhelin tippus, niin mä olen aina laittanut lattialle, aina kun mä olen lopettanut, niin mä olen suoraan laittanut lattialle. Se puhelimeen ei tipu enää sängystäni. Niin. Et joo, tänään täytyy sitten laulaa tuolla SingStarin mikillä. Et joo, aina ei muutama päivän putkeen näyty laulaa SingStarin mikillä. Ajattelin tänä kuvata Halloween konsertti. Vai on myös naamari päällä? No en mä niin. Jason naamarilla olisi se hieno kuvata, mutta se on rikki. Mä sain Punchstar-lasin ensi viikon. Joo, mä pistin sitten tabletin vlogi lataukseen. Niin kuin näette. Siellä ladataan tännystä videota. Joo. Hetkone sanoi putkin, en joka pieras putki, no ei.
Jyrki 69 kysyi koko ajan yhtä ja samaa kysymystä. Vähän niin on minullakin. Minullakin kysyi koko ajan yhtä ja samaa kysymystä. Joo, mä olen jo monta kertaa vastannut. Tutkija Putinilla voi olla koossa jättiylivoima ja eskalaatio on siirtynyt kolmanteen vaiheeseen. WhatsAppin vihdoin tulossa viestien muokkaus. Jaha. Viivi, ihana kipu. Lukkojässät perustivat yhteisen mestisjoukkueen Eurajoelle. No just, joo. Onko paprikapannu luonut mitä uusia soittolistoja Spotifyhin? Katsotaan sitä sitten. Tänään tulee YouTube-live ja tänään tulee Instagram-live. Mä päätin mitä silloin tällöin, kun ei ole Instagram-päiviä, eli torstai ja sunnuntaina ei ole Instagram-päiviä, niin mä pistin pistin jo ajatukseksi niihin päiviin, että sunnuntai ja torstaina on sitten Instagram-live-hetki. Mutta jos on moro.